ulkoministeri Peter Hultqvist sanoo Ruotsin radiolle, että syynä ovat henkilöstöongelmat. Ministerin mukaan ammattiarmeijan sotilaista työskentelee vain muutaman vuoden. Äskettäin hallitusvastuuseen nousseet sosiaalidemokraatit vastustivat yleisen asevelvollisuuden lakkauttamista Ruotsissa 4 vuotta sitten. Venäjän ulkoministeri sanoi, että Venäjä tunnistaa Itä-Ukrainan separatistien järjestämien vaalien tuloksen. Separatistit aikovat järjestää omat vaalit Donetskin ja Luhanskin alueella ensi viikolla. Niissä on määrä valita alueiden johtajat ja paikalliset parlamentit. Ukrainan hallitus ja länsi eivät pidä vaaleja laillisina. Venäjä ilmoitti eilen tunnustavansa myös Ukrainassa viime sunnuntaina pidetyt vaalit, joissa länsimieliset puolueet eivät voita. Sitten sanomme, että taloustaantuma